Guinness, suuri ennätyskirja on ilmestynyt. Mukana tuoreimmat ennätykset, hurjimmat hullutukset. Kuten suihkussa seisomisen maailman ennätys. Ennätys! Minä tein sen! Nyt myös Guinness ennätysten peli. Yli 1500 hauskaa kysymystä ja vastausta. Osta molemmat. Varmaan maalittoni ja pieleen meni. Yritetään tänään uudestaan, mutta aloitetaan Kello Frostiesilla. Niillä tuot tiikerin peliin. Hei kundi, tosi hyvä laukaus eilen. Kello Frostiesit hyviä. Hurjan hyviä. Peli tiikerin. Niin tot. Kuinka jotkut pystyvät antamaan samalla rahalla niin paljon enemmän lahjoja kuin toiset? Koska he ostavat fiksusti. Anttilasta. Katso vaikka itse. Anttilassa tämä Finlaysonin pussilakana setti maksaa vain 139,90. Kiitos, kulta. Kun ostaa fiksusti, voi antaa enemmän. Kaikki parhaat musiikkilahjat. Paul Simon. Traveling Wilburys. Donna Summer. Led Zeppelin. Lahjaksi.